Moikka moi kaikille, se on meikäläisen nimi on Jonttu Vlogs ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää video on haaste, eli älä sano aina että joo sana. Että joo sana ei saa sanoa yhtään tää video aikana. Että joo. Aloitetaan video nytten. Minä olen odottanut, että tämä vuosi on ohi. Ja niin. Vuosi on ohi ja mä olen niin iloinen, että päästään vuodesta eroon. Toivottavasti 2021 on iloinen vuosi, koska silloin pitäisi tulla koronarokote, jolle on 27. päivä joulukuuta 2020. Aina uutisissa sanottiin, että tulisi joulukuuta jo. Et joo, tänään pitäisi mun käydä suikkussa. Niin. Kyllä. Meinasin jo feilata tämä haaste. Meinasin sanoa se yksi sana, mitä mä en saa sanoa. Sitten mä äkkiä muutin sen. Et, niin. Mä saan sanoa niin sana, mut sitä jilalavalla en saa enää sanoa, mut tää on niin vaikea haaste, kun mä olen tottunut sanomaan se, että mun perinteinen vastaus. Nyt täytyy sanoa joku eri sana. Vaikka että niin, se ei ole sen takia kielletty tässä videossa ainakaan, et niin. Ajatellaan sitä, että kohta on joulu. Huhhuh. Aika menee vaan nopeasti. Niin nopeasti, ettei edes kissa ehtii sanoa. Huhhuh. Kyllä. Ai että. Miten tää näin äkkiä? Joulukuu ja nyt on, meillä ei ole jouluaatto. Huomenna on muuten aatan aatto. Huomenna ei pitäisi tulla videota. Voisin periaatteessa kuvata jossain vaiheessa joulupäivän vlogin. Vai huomenna. Tai siis ne 3-4 videota pitäisi tulla joulupäivänä. Tai jolle 5. Katsotaan, miten käy. Jaksanko kuvata vai ei. Että niin. Juu. Joo, sana saa sanoa, mutta siihen ei saa lisätä, että kyllä te tiedätte, mitä tarkoitan. Ihme, että mä en ole vielä feilannut. Jos mä sanon sen sanan, niin sit mä olen feilannut.
Joo. Mä oon niin iloinen, kun jouluaatto lähestyy. Tää on ihan hullu, että miten nönnönen vuosi menee näin nopeasti. Kohta 2021 ja sit 2022. Ei herra Jumala. Mitä aika menee näin äkkiä? En tiedä. Että joo. Mä sanoin tän sanan. Mutta joo, taitaa olla nyt tässä 6 minuuttia tuli kuvattu. Mutta joo, se on moi. Lunta tulvillaan on raikas talvisää. Riidakko me kiitää ja tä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 t
kulkuset, kulkuset. Lumialla jalasten. Kun ei ole lunta, niin sit pitää sanoa, että...